Mä silmät luon ylös Runebergin päivän iltaan. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen. Ville Valo on nyt VV. 2,5 vuoden ajan hän väsäsi soloalbumiaan, jonka kaikki soittimet hän soitti itse. Albumi on julkaistu. 1,5 viikon päästä hän lähtee Euroopan ja Yhdysvaltojen kiertueelle. Hyvää iltaa. Ja kulttuurilla jatketaan. Metalliyhtye HIM valloitti maailmaa 20 vuotta. Yhtye lopetti, mutta nyt Ville Valo on julkaissut soololevun ja lähdössä loppuun myydylle maailmankiertueelle. Tervetuloa Ville Valo. Harvinaisen kaunista iltaa. Hyvä kaunista iltaa teille. Pitkästä aikaa. Vastahan sä täällä 17 vuotta sitten viimeksi kävit. Juuri näin. Hetki on vierahtanut. Hetki on vierahtanut. Ihan samat kuviot kuitenkin. Niin on. No, mikään ei muuttunut. Kyllä joku on muuttunut. Tortut on kohdillaan. No joo, mutta sulle on elämässä tapahtunut varmaan jotain enemmän kuin mulle. Älä nyt. Yle Alamäki on, mutta eikö kuulu tähän kaikkeen? Kuuluuhan se. Sä oot saanut uuden albumin aikaan. Mm-hmm. Mitäs sä sanot, jos mä väitän, että korona oli tässä tapauksessa siunaukseksi? No se on itse asiassa kuulijoiden päätettävissä, koska korona maalasi mut nurkkaan siinä mielessä, että esimerkiksi mulla on mahdotonta kasaa bändiä ympärilleni ja sen tähden mä käytin sitten Klaus Järvisen Popjazz-opistossa oppimia kikkoja ja soitin rummut ja bassot ja kitarat ja synat ja muut sille platalle itse. Tietysti mä oon myös halpa ja luotettava, että toimii siinä mielessä, mutta Tarkoitin lähinnä sitä, että siis se aika, kun 3 vuotta mennyt ihmisillä vähän niin kuin niin ja näin, ja säkin väitit olleen hiilikellarissa tämän ajan, niin se siinä mielessä saattoi laukaista susta lauluntekijän taas. Kyllä mä oon aina lauluntekijä, se ei vaadi pandemiaa, mutta se kyllä muutti tapaa tehdä. Ja kyllä sitten meidän kaikkien päällä oli se järjetön musta pilvi, että kyllä se vähän muutti semmoista niin kuin oli synkkiä aikoja, enää mutsi eikä faijaa ja kaikki on niin kovin vaikeaa. Ja kyllä se varmaan jotenkin tulee sieltä sen melankolian kautta ulos. Mutta en voisi kuitenkaan sanoa niin, että tarvitaan pandemiaa siihen, että tuommoinen levy syntyy. Joo, en tarkoittanutkaan sitä, vaan tarkoitin juuri sitä, että sulla yhtäkkiä siunaantui aikaa tehdä sitä. Aikaa pitää tehdä, jos sitä ei ole muuten. Kyllä. Oliko tämä ihan tietoinen päätös, että siis kun bändikavereita ei saa, niin itse soitat kaikki? Olen vieläkin, mä oon hirveä Prince-fani ja sit vanhoit Stevie Wonder-juttuja ja sit Sisters of Mercyn Andrew Eldritch, jotka on ollut sellaisia diktaattorihenkisiä hyvin. Se on Verman ravihevos, että nyt mennään tällä eikä mitenkään muuten. Ja mä halusin, en ole kyllä tätä julkisesti sanonut aiemmin, mutta halusin kokeilla, että onko minusta siihen. Ja nyt tässä on ne todisteet. En mä osaa itse sanoa, että olisiko se parempi, jos siellä olisi Kepa Kettunen soittamassa rumpuja. Mutta lopputulos oli kuitenkin sellainen, että se on mennyt kaiken maailman listoilla. Saksassa se on ainakin 4. Piipahtanut, Suomessa tietysti 1. virallisella albumilistalla ja Pohjois-Amerikkaa, kun katsoo Billboardin erilaisilla eri genre-listoilla, se on ollut kärjessä. Mitäs se merkkaa vuonna 2023 tuollaiselle vanhalle konkarille kuin sinä, että on tämmöisiä numeroita ja listoja? Mä en osaa lukenut listoja. Se oli silloin, kun striimaus alkoi, niin sen jälkeen mä oon tippunut täysin kärryltä. Ennen puhuttiin niin kuin levymyynneistä. Mutta se, mikä merkkaa, on lipunmyynnit. Ja en siis meinaa sillä sitä, että listoilla olisi väliä, mutta mä en osaa hahmottaa, mitä ne tarkoittaa niin kuin oikeassa elämässä ikään kuin. Mutta se, että kun näkee, kun ollaan lähes keikoille tuosta ukkeleiden kanssa pikkuhiljaa, niin se, että on paljon keikkoja myyty loppuun ja pitää kuitenkin silleen olla aika nöyrää poikaa ja muistaa, että ei se ole sanomattakin selvää, että niin kuin tikettä ei mene vaan näin ja monen vuoden breikin jälkeen, että jengi olisi kiinnostunut, kun on ihmisellä parempaa tekemistä kuin googlailla meitsiä ja mitä tapahtuu. No se on varmaan totta, mutta oliko paineita levy julkaisemiseen? Se nyt on kuitenkin saanut melko kiitettäviä arvioita. Oli paineita vuodattaa sydänverta silleen, että se oikeasti sattuu ja tuntuu. Se on musta ainoa tapa kuitenkin tehdä mossua, ettei sitä listoa varten tehdä tai rundeja varten, koska ehkä se menee sitä kautta, että se sydänveri ja se tuska ja kyyneleet ja hiki niin välittyy sit jotain kautta kuulijoille, jonka kautta ne sit haluaa kokea tämän tuskaisuuden livenäkin. Otetaan pieni maistiainen uudesta tuskaisuudesta ja melankoliasta.
Minkälaisella aatoksella ideoilla tätä levyä rupesit kasaamaan? No ehkä silleen, että jokainen kappale oli niin kuin, vähän niin kuin syy olla, tai piti etsiä syytä itselleen ja oikeutusta, että saa olla olemassa. Koska himmo oli iso juttu, me kasvoin niiden jätkien kanssa ihan junnusta asti. Ja siinä on niin paljon muutakin kuin musaa ja bändiä, se on mun elämä. Ja sitten sen jälkeen tuntui, että heti niin kuin liukkaalle lähteminen olisi ollut hivenen epäilyttävää. Että piti vähän keksiä jotain, ottaa breikkiä välissä, johon sopii Agents vallan mainiossa, semmoinen 180 astetta, ja oppia sitä dynamiikkaa Esa ja noiden kautta, jota mä sitten pöllin vähän tuolle neonnoirillekin. No tätä just piti kysyä, että mikä se oli se Agentsin vaikutus, kun sä nyt kuitenkin olet ihan bändin liideri, sit siis keulahahmona Esa Pulliainen, niin soittaa kitaraa varmaan vähän eri tavalla kuin Himissä soitettiin. Ja pitää muistaa, että siinä kyllä Esa on liideri. On. Mä olin ihan kiltti pojuus, eli joo. No joo, kyllä totta. Mitä sieltä tarttui siis mukaan Agentsista? Herkkyyttä. Sitten Esahan on kova tuottajaukkeli, ja se äänittää nyt analogimiehiä siellä. Putket leimoa se studiolla. Ja eikä mä siltä saa semmoista potkua hanuriin, että uskaltaa kokeilla itse tehdä sitä kanssa. Et ei se ole välttämättä. Se on se, sä käytit termiä, oliko se hyppy tuntemattomaa? Ja kyllä tarvitsee näissä puuhissa, tarvitsee adrenaliinia, tarvitsee sitä jännitystä ja jotenkin väkisinkin vääntää haasteita itselleen. Muuta kävisi aika tylsäksi. Onko siinä Himin varjo ollut niskassa? Ajattelin, joudutko sä miettimään sitä, että kuulostaako tämä liikaa Himiltä vai? Niin, että kuulostaako liikaa itseltä? Niin. Nyt on muistettava, mä kuitenkin skrivasin aika pitkälle ne Himpuloiden biisit ja en mä siitä, pitää sanoa niin, että mähän opin Himin soittajilta ja älyttömästi ilman heidän soittajia ja ilman sitä, että mä olisin ollut todistamassa niiden levyjen tekemistä, niin mä en olisi koskaan pystynyt tekemään tätä levyä. Että ei se ole varjo, se on ihana juttu. Se on niinku, ei mä oon ylpeä, voi sanoa, että mä oon aika ylpeä niistä Him-vuosista. Että saatiin se päätöksen sellaisella tavalla, että ei oltu toistamme niinku skraiveleiskiin. Palautetaan mieliin Himpula vuosia. Ai. Milläs mielin katsot noita vanhoja pätkiä? Oikein hyvillä mielin. Tulee ikävä jamppoa. Ja mun Mikenkaan oli jonkin verran tekemis orkesterin basistin kanssa ja tolleen noin. Siis paljon rakkautta. Him loppu 2017 ja Hevosmiesten tietotoimisto kertoo, että ex-manageri, nykyisin edesmennyt Seppo Westerinen olisi sanonut teille, että lopettakaas nyt. Ei, Seppo sanoi, että älkää laittako rundille enää. Mä muistin, että me tehtiin ikään kuin tuollainen jäähyväiskierto. Ajateltiin, että se olisi hieno tapa niin kuin sulkea tämä opus. Mutta se oli sille, että ei teitä kukaan halua nähdä. Sen mä muistan. Mutta musta tuntuu, että silloin kyy otsasi ja jostain muistakin syystä. Sitten piti taistella Seppoa vastaan. Sitten se meni ihan fine. Se kyllä myönsi. Ei myöntänyt erhettä, mutta se oli, no kyllähän se ihan hyvin meni. Hän oli hieno kommunikaatiotapa ja hän on myös kovin ikävä. Muistatko vielä, minkälaisia ajatuksia teillä oli silloin 90-luvun alkupuolella ennen levytyssopimusta, että nyt mennään ja valloitetaan maailma, vai minkälaisin ajatuksin te olette silloin liikkeellä? Aina yksi askel kerrallaan, ja sitten siihen seurataan, mitä idolit tekee, hyväs ja huonos. Se on yksi keikka, ja yksi biisi, ja yksi riffi, ja yksi fledan sukeminen. Ja kyllä se on, ja sit se on niin torttapo tortta, se on monen summa, että sitten yhtäkkiä sitä huomaa 10 vuoden päästä, oho, näin pääsi käymään.
Ei hirveästi ainakaan mä en kelaa mitään etukäteen. Ei mulla ole riittänyt mielikuvitusta. Aikamoinen suksee siitä kuitenkin tuli suomalaisen rock-elämän. Niin poikkeus, joka vahvistaa säännön. Sehän se. Kun nyt lähdet kiertueelle, se alkaa kaikista maailman paikoista Puolasta. Näin juuri. Varsuvasta ystävänpäivänä. Just niin. Mikäs sen parempaa. Niin, minkälaiset odotukset on? Siis ilmeisen hyvin on liput tehnyt kauppansa. Minkälaiset niin kun tunnelmat sulla on sinne lähtiessä, kun nyt on kuitenkin aika kauan siitä, kun olet viimeksi siellä päin naamaas näyttänyt? Agentsi ei tainnut siellä keikkailla Keski-Euroopassa kauheasti. Ei. Oli kyllä puhetta, että jos olisi käynyt jossain, mutta se on sitten toinen tarina. Ei dikkaa paukutella henkseleitä etukäteen. Et ihmiset on ollut kovin kiinnostuneita, lippu on käynyt paljon kaupaksi. Sehän ei välttämättä mennä sitä, että ne on siellä. Se voi olla, ne on vaan ottanut lipat ja jättää tulematta. Ehkä se on se viimeinen kettuilu. Älyttömän hyvä. Se on sama, me soitin 3 ensimmäistä esiintymistä tämän Solo Progiksen ja uuden bändin kanssa Tavastialla ihan muutama viikko sitten. On se mieletöntä aikamatkailua soittaa vanhoja himibiisejä, näitä uusia omia. Ja sitten siellä on yleisössä ihan uusia naamoja, mutta sitten on myös useassa sukupolvessa voi olla saman perheen tyyppejä. Että siellä on, tiedätkö, Ukrainasta äitiä ja tytärtä ja ympäri ämpäri. Se on aika siis mieletöntä. Nythän tämä on mielenkiintoista just, koska sun varmasti osa faneista on kasvanut eli vanhentunut sun kanssas. Mutta siis nyt tarina kertoo, jotka osaa ATK:ta käyttää, niin siellä teillä nimenomaan on siis tunnisteella Ville Valo on TikTokissa 45 miljoonaa näyttökertaa. Ja siis uusia faneja ilmeisesti sitä kautta tuloillaan. Millä tavalla sä itse suhtaudut tähän sosiaalisen median toimintaan? Ruokitko sä sitä itse vai... Ainoa oikein vastaus tähän, että mä luulin, että TikTok on bändi. Se on täysin vieras kommunikaatiomuoto mulla. Tekstiviesti on niin rajoilla, emojit, ei mitään toivoa. Mä oon tehnyt niin pahoja erheitä sen kai niin monta kertaa, että mä suostun siihen enää. Et se on levyyhtiö Jesa tuossa kommunikaatiossa. Se on enemmän vähän niin kuin semmoista mainostaa ja sitä pitää yllä vasta info, että missä ollaan ja milloin ja mistä ostaa sitä ja tätä. Ei se mun mielestä kuulu mun tunteille. Mun pitää olla se kärsivä taiteilija siellä hieman hiilikellarissa. Niin just nimenomaan, jota näkee liian harvoin. Juuri näin. Jotta mysteeri säilyy. Kyllä. Mutta nyt sitten tietysti tässä, kun se himo on ollut niin iso kuin se on ollut ja sä oot siinä ollut se oikeastaan se major man, niin onko poissuljettua, että him koskaan enää esiintyisi? Ei missään nimessä, mutta ei nyt. Ei missään. Tämä on hyvä juttu tämä nyt. Tässä on hyvä vipinä, vähän uusia kulmia. Bändi on ihana, jengi on innostuneita. Nyt ei ole aika haikalla niitä menneitä, ei missään nimessä. Katso, joskus ne jäbät on ihania, ne on ihania muusikoita ja miksei. Hyviä stygejä, vaikka itse sanonkin. Joo. Minkälainen työ te teitte, siis minkälaisen työn uuden bändin kanssa teitte, kun Tavastian keikkoja siis, että oliko se entisaikain meininki, että treenikämpälle pojat kokoontuu kerran viikossa kassit kilisten? Mistä sä oot tollasia tarinoita kuullut? Isot pojat on kertonut. No, jos on. Mä niin kuin stressasin duunikseni varmaan joku 2 vuotta vähintään. Se on hirveä duuni, saa sitä settiä kasaan ja miettii, että mitä vanhoja ja uusia biisejä, miten ne laittaa yhteen ja miltä se näyttää. Ja on siinä paljon duunia, mutta tällä kertaa niin kaljapullot, korkit pysyi ikään kuin kiinni. Ja keskityttiin siihen musisointiin ja erittäin sille ammattitaitoisesti yritettiin ainakin. Mä fuskasin itteni sinne. Ammattilaisten sekaan ihan hyvin, kukaan ei huomannut mitään ainakaan vielä. Mutta joo, me useamman kuukauden aikana käytiin hirveän intensiivisesti läpi tuotantotiimin. Siellä on miksaajat ja monitorimiksaajat ja valomiehet ja muut messissä ja pilkkua viilaten, mikä on ainoa oikea tapa hidasta, mutta toivottavasti se tulos välittyy sitten. Se ainakin arvioiden perusteella välittyi, Tavastialta kehuja kuulu. Joo. Nyt alkaa sellainen kierto, joka alkaa siis 14. päivä Puolasta ja päättyy toukokuun alkupuolelle. Suurin piirtein. Itärannikolle USA:han. Joo. Mitä se vaatii ihmiseltä ja esiintyjältä mennä bussilla illasta toiseen, tai siis yön yli aina seuraavalle paikkakunnalle? Mitä se vaatii? Huumorintaju. Mua aina on harmittanut se, että mä en oppinut faijalta, joka oli pirssi, niin kuin, että kuinka voi nukkua sellaisia Churchill-mäisiä powernappeja. Se on se yksi miinus, minkä mielellään oppisin matkan varrella. Ehkä nyt se toimii. Että se on aika vähän saa unta.
joten siellä on pinna aika kireällä mulla, mutta en mä missään nimessä valita. Mä olen pitkä aikaa ollut Bosassa ja se on ihanaa. Uusien tyyppien kanssa ne vanhat samat läpät. Sehän on fantastista. Se on taivas maan päällä. Toivotetaan onnea matkaa ja menestystä teille kaikille. Suuri kiitos. Valitsemillanne urilla musiikkiin. Tämä päättyy tämä Runebergin päivän ilta niin kuin tämmöiset illat yleensä. Villellä on tarjolla Lemonia, Hanna Maijalla on tarjolla Andy Williamsia ja Samuli Putroa on Ville Rannan toiveissa. Minkä takia kappale Työ on nyt tähän päivään sopiva? Se on biisi, joka nauratti mua heti, kun mä silloin kuulin sen ensimmäistä kertaa ja naurattaa edelleen. Siinä on älyttömän hyvä satiiri. Kuunnellaan sitä. Kiitos kaikille. Kiitoksia. Ajattele työtä enemmän kuin perhettäsi. Palvo sitä niin kuin rakasta ja tarta palvotaan. Tehkää matka romanttinen Andeelle tai Meksikoon. Sytyttäkää kynttilöitä hämärässä huoneessa. Ajattele työtä enemmän kuin ystäviäsi.